on semmoinen kuin sultsinan paistaminen tai sultsinan valmistaminen. Apuvälineenä paistokeppi tarvitaan ja sitten hyvä hiillos näiden kuorien paistamiseen. Ja tässä on nämä kuoret, joita on tarkoitus paistaa. Ja ne laitetaan kepin päällä, asetellaan tuonne hiiloksen päälle. Siinä jos vähän opettelee, niin onnistuu jo niin, että parikin kappaletta laittaa sinne. Ja ne on noin 15-20 sekuntia puoleltansa. Sitten ne on kypsiä. Hiiloksestahan tulee just se tosi miellyttävä maku noihin kuoriin ja sultsinoihin. Ja näin ne sitten otetaan pois sieltä. Ja tässä on oikein onnistunut kuori paistettu. Ja tässä on tämän paistetut kuoret. Seuraavassa vaiheessa laitetaan näihin, voidellaan voi maitoseoksella. Ja voi voidella niin kuin joko vaan pelkästään toiselta puolelta tai sitten molemmilta puolilta. Ja tässä alkaa se vaihe, että laitetaan niiden kuorien päälle tuosta kuumaa riisipuuroa. Ja se kuuma puuro pehmittää sen kuoren, jonka jälkeen se on helppo taitella. Jos on voidellut kuoret molemmin puolin, niin kannattaa sitten tämä puuro laittaa sinne voitelemattomalle puolelle. Ja tarjoilua ajatellen niin kannattaa aika nopeasti sitten tuon taittelemisen jälkeen niin ne nautiskella nuo sultsinat, koska silloin siinä on pientä sitkeyttä siinä kuoressa ja ne on niin kuin maukkaimmillaan. Toki niitä voi syödä sitten myös myöhemmin. Ja sultsinan syömisessä on oikeastaan tärkeää se, että se syödään reilusti vaan sormista. Ja se on kyllä kovasti herkullinen tuote, että kannattaa maistaa ja kokeilla.